liveen pitäisi olla videokuva näkyvissä. Moi kaikille. Lähdetään tekemään Digital Sales Day. Me ollaan Facebookissa livenä myös kanssa. Ja ei muuta kuin pistetään homma tulille rokkaamaan. Mun nimi on Jani Aaltonen, Sales Communications, ja mä oon erittäin otettu ja kiitollinen kaikille ihmisille, jotka on tulleet mukaan Digital Sales Dayhin. Tämä on meidän ensimmäinen kerta, kun me järjestetään verkossa tapahtuva myynnin päivä. Oleellista tässä päivässä on se, että me puhutaan koko päivä myynnistä. Meidän taustahan on, niin kuin moni tietää, sellainen, että me on tehty pitkään inbound-markkinointia. Toimitaan semmoisen markkinointiautomaatiotalon kuin HubSpotin kumppanina. Suomessa timanttikumppanina, meitä on noin 3500 maailmassa vähän reiluja, me kuulutaan 0,4% parhaimmisto tässä jengissä. No, se mitä me tehdään, niin tuotetaan liidejä verkosta. Ja me on nyt tehty sitä semmoisen 4-5 vuotta kaiken kaikkiaan. Ja hommahan lähtee yleensä siitä liikkeelle noissa asiakasprojekteissa, että myynti tarvii liidejä. No, sehän on markkinoinnin perustehtävä, eikö niin? Toimittaa liidejä myynnille. Ja nyt kun se perustehtävä on hoidettu, eli niitä liidejä on ja niitä tulee, ja verkko näyttelee niin kuin suurta osaa. Tämänkin päivän osallistujista valtaosa on tullut verkosto sosiaalisen median ja hakukoneiden kautta. Siis jos meillä on 833 osallistujaa tällä hetkellä päivään, niin niistä noin 55% on tullut Googlen ja sosiaalisen median kautta. Sosiaalinen media tällä hetkellä on yli 40%. Eli liidejä kyllä tulee. Mutta se seuraava suuri hankaluus on se, että me ei saada niistä liideistä diilejä sillä pieteetillä, kun olisi tarkoitusta. Ja sen takia me järjestetään tämä päivä, puhutaan siitä, että kuinka myynti saisi paremmin diilejä noista liideistä. Yes. Hyvä. Tämmöisiä käytännön asioita. Jokaiseen webinaariin, jokaiseen sessioon pääsee osallistumaan siitä linkistä, johon jolla te olette ilmoittautunut, löytyy meidän kotisivulta salescommunications.fi. Ihan suoraan siitä sen kuvan alta, siinä on semmoinen punainen nappula, niin siitä kun painaa, niin pääsee tähän sivustolle, ja sitten sieltä voi valita oman session, mihin haluaa sitten osallistua. Joo, webinaarit nauhoitetaan, eli kaikki matskut on sitten saatavilla myös jälkikäteen, mutta ne tulee vaan rekisteröityneille ensin. Et nyt jos sä katsot täältä Facebookin kautta, niin käy rekisteröitymässä, jos sä haluat saada videota, jos sä haluat saada materiaalia. Voit osallistua tähän webinaariin kaiken kaikkiaan niin chatin kautta, laittaa kysymyksiä. Sulla on siinä GoToWebinar Control panelissa, joka luultavasti on siinä sun oikealla puolella möllöttää, niin siinä on mahdollisuus sitten esittää mulle kysymyksiä kaikille osallistujille ja näin. Hei, aikataulusta semmoinen homma, että tämä ensimmäinen sessio kestää tuonne 8.30 asti, lopetetaan pari minuuttia aikaisemmin, sitten hypätään seuraamaan, käy ilmoittautumassa siihen nyt. Jo HubSpotilta tulee tämmöinen kaveri kuin Dan Tyer puhumaan asiasta nimeltä Smarketing, ja otsikko on semmoinen kuin Sales and Marketing Alignment. Nyt tämä on tosi tärkeä pointti. Niin yksi semmoinen tärkeä sessio tänään on tämä Dan Tyerin sessio. Ja se kertoo siitä, että kun me kaikki tiedetään, että myynnin ja markkinoinnin välillä on jonkunnäköinen kuilu. Vähän kun yritys rupeaa kasvaa, niin se rupeaa lokeroitumaan, osastoitumaan, ja isossa yrityksessä ne kuilut saattaa olla niin kuin kauhean suuria. Joka aiheuttaa sen, että meillä on vähän erilaisia agendoja, meillä on erilaisia toimintamalleja, meillä on niin kuin yhdessä välttämättä, niin kuin, vaikka meidän pyhä tarkoitus on tehdä sitä työtä yhdessä, niin se ei välttämättä realisoidu ja konkretisoidu. Ja siitä puhutaan vähän, kuinka myynti ja markkinointi nimotaan yhteen. Kato, nyt kun maailma digitalisoituu, niin toi teknologia, se on niin kuin liima, se on niin kuin enableri, se on mahdollistaja. Ja se liimaa väkisin myynnin ja markkinoinnin yhteen yhdeksi prosessiksi, koska se alusta, jolla me tehdään töitä, on yhteinen alusta. Ne ajat on poistumassa, jossa meillä on CRM ja markkinoinnin työkalut erikseen. Vaan niistä tulee yksi yhteinen työkalu, joka pakottaa ihmiset tekemään töitä samassa prosessissa. Se vaikuttaa mittaamiseen,
niin kuin todella paljon, ja sitten se vaikuttaa kulttuuriin, sitten se vaikuttaa yrityksen tulokseen, palkkaamiseen, rekrytointiin, kaikennäköisiin tämän tyyppisiä asioita. No niin, Dan Tyer puhuu siitä 8.30 vai 9.10. Sitten sen jälkeen tulee Miikka Rubanovic, Mika Ruba, paikalle puhumaan tämmöisestä asiasta kuin ostovallankumous 3.0, korvaako kone ihmisen myynnissä. Sosiaalisessa mediassa meillä on hirveän paljon keskustelua, kaiken näköisiä puolesta ja vastaan, automaatio sitä, automaatio tätä, kone sitä ja chatti ja AI ja kaiken näköistä muuta tämän tyyppistä. Niin mikä tulee vähän valottaa sitä asiaa, että mistä tässä hommassa on oikeastaan sit niinku kysymys. Missä on ihmisen paikka? Moni pelkää, että sanoo, että joo, että kaupat klousataan kyllä henkilökohtaisesti, että et ei siinä kyllä mikään automaatio auta. Se on ihan totta. Mä sanoisin näin, että et koskaan aikaisemmin myynnin historiassa ihmisen merkitys ei ollut näin suuri. Se on ollut aina suuri, mutta nyt kun automatiikka, verkko, ihmisen käyttäytyminen, aika, me vietetään verkossa, aika, kun me kulutetaan erilaisia asioita, niin on tuolla jossakin meidän tavoittamattomissa. Niin meidän ei enää kannata vivuttaa sitä meidän myyntiä ihmistyöllä siinä myyntiprosessin alkuvaiheessa. Ja se on niin kuin perinteisesti B2B-puolella semmoista cold callingia ja sitä hommaa, kun soitellaan kylmäsoittoja ja koitetaan saada tapaamisia ja saada asiakkaita. No niin, se maailma on ollut semmoinen, että se myyjä on ollut siinä se kysynnän tekijä. Eli yrityksen on järkevää palkata myyjiä tekemään kauppoja, eikö näin? Ja saamaan diilejä aikaiseksi. Se alkaa siitä alusta, ne myyjät rupeaa soittaa, saa kun lista, ja myyjällähän menee perinteisesti pari vuotta siihen, että se saa se oma asiakaskantansa hoidettu. No nyt tämä maailma on tietyllä tavalla niin kuin poistunut, eli me ei tarvita sitä myyjää enää vivuttamaan sitä meidän myyntiä. Itse asiassa se ei skaalaa ollenkaan tämä myyntiprosessi alkupäässä. Kato, kun se voi soittaa vaan silloin, kun ihmiset on paikalla, ja ne ei yleensä vastaa puhelimeen ja vastaa sähköposteja mihinkään muuhun tahansa. Niin nyt kun me sisällöillä ja automatiikalla vivutetaan sitä toimintaa, jos ajatellaan tätäkin webinaaria, niin 800, reippaat 800 ihmistä, 8500 varmaan tulee täyteen, katsotaan päästäänkö yli 900, sen verran kovaa pöhinä koitetaan verkossa saada aikaiseksi. Semmoinen hashtag kuin Digital Sales Day, niin twiittaa, ota kuvia, olisi muuten kiva nähdä, missä sä katot tätä. Mulla on tässä muutamia kirjoja, joita me annetaan tänään aktiivisille twiittaajille. Ensinnäkin Timon ja Katin digimuutos.fi-kirjaa, sitä on jaossa 10 huippujohtajan tarina muutosjohtamista. Ruba lupas antaa haasteena myyntijohtaminen kirjoja, ja sitten mulla on täällä vielä ekstra pläjäys kuin Tris Perducin kirja Sales Development Playbook. Eli laittakaa hashtag Digital Sales Day linkkejä, kuvia, ja aktiivisimmat saa sitten palkintoja. Joo, missäs mä olin? Takaisin tähän päivän agendaan. Eli meidän kannattaa se henkilökohtainen myyntityö laittaa siihen tilanteeseen, kun me kohdataan niitä ihmisiä ja asiakkaita, jotka on meidän kannalta kaikkein potentiaalisimpia. Ja palvella niitä asiakkaita niin hyvin kuin mahdollista. Ja siitä puhuu Ruba. No sitten 10.45. Salovaaran Lauri tulee puhumaan tämmöisestä asiasta kuin miljonääriksi 500 päivässä. Tämä on niin kuin huisa tarina miehestä, joka täyttää 40 vuotta ja päätti, että hänellä on 500 päivää muuttaa elämänsä suunta ja hankkii 1 000 000 euroa. No, mitä Lauri teki? Hankki siihen hyvän tiimin. Ja mä juttelin Laurin kanssa eilen ja ilmeisesti se tavoite on kohtapuoliin kasassa jo. Tuu kuuntelemaan sitä, että mistä on kysymys. Mun mielestä se Laurin tarina on tarina myynnistä, tavoitteista, toteutuksesta, ja se on uskomaton keissi. Siinä yhdistyy tämmöiset asiat, kun että sä asetat itsellesi jonkun tavoitteen, jota kohti sä kuljet, oot valmis tekemään duunia sen eteen, niin tuloksiakin tulee. Se on silleen tärkeä homma tuossa myynnissä, että jos sulla on tavoitteita, niin et sä kyllä mihinkään pääse. Kaikki asiat, mitkä sulle tulee eteen, tulee yllätyksenä
ja sitten sä voit jälkikäteen tulkita sitä. Eli pitää olla joku tavoite, mihin kohtaan niin kuin mennään, ja sitten se aika. Ja tämä on silleen tärkeää nyt niin kuin tässä digimyynnissä, on se, että ne markkinoinnin toimenpiteet pitää puida tavoitteeksi, kappale tavoitteeksi, kuinka monta yksikköä myyntivalmiita liidejä me toimitetaan myynnille, missä ajassa, onko se viikko, onko se päivä, onko se kuukausi, onko se kvartteri, onko se vuosi, mutta tämä pitää olla. Sitten meillä pitää olla tiedossa, paljon meidän keskikauppa on. Sitten meillä pitää olla tiedossa meidän euromääräinen myyntitavoite ja lähteä sieltä päin eteenpäin. No niin, se on Laurin tarinaa. Eli miljonääriksi 500 päivässä 10-4-5. Hyvä. Sitten Ilona Rauhala, psykologi, tulee puhumaan tämmöisestä asiasta kuin osaamisen johtaminen. Ja tässä meidän osaamisen johtamisessa on käymässä nyt niin kuin, sillä tavalla mielenkiintoisia muutoksia, että ensimmäinen muutos on se, että kun se maailma muuttuu niin kuin todella kovalla vauhdilla, eli tulee uusi teknologia, tulee uusia toimintamalleja, tulee uusia asioita. Ilona puhuu sitten osaamisen johtamisesta, valmentavasta johtamisesta ja tämän tyyppisistä asioista. Mitä sä voit myyntijohtajana tehdä? Mitä sä voit toimitusjohtajana tehdä, markkinointijohtajana tehdä? Ja sitten, mitä sä voit myynnissä ja markkinoinnissa kokonaisuudessaan tehdä, jotta sä johdat sitä organisaation, ryhmän ja omaa osaamista tehokkaasti. Ja sitten yhdeltä, Ilona on siis kello 12, yhdeltä alkaa social selling setti, joka on äärimmäisen mielenkiintoinen. Siellä meillä on tämmöinen social selling kaveri, erittäin ansioitunut omalla alalla kuin Sani Leino. Ja Sani puhuu siitä, että miten me käytetään sosiaalista mediaa myyntityössä, mitä se tarkoittaa ja näin. Sitten kello 14 me aloitetaan tämmöisellä hommalla kuin vinkit digitaaliseen transformaatioon. Me tulee Sofigateilta Timo Savolainen ja Kati Lehmuskoski, jotka on kirjoittaneet tämän kirjan digimuutos.fi, joita on siis jaossa ahkerimmille twiittaajille. Me katsotaan päivän lopussa, että kuka twiittaa ahkerimmin. Näitä kirjoja tulee sitten aika paljon. Timo ja Kati puhuu 10 huippujohtajan tarinasta muutosjohtamisesta, siitä, että miten tämä digitaalinen transformaatio on saatu aikaiseksi. Tämä kirja voi käydä itselleen ostamassa osoitteessa digimuutos.fi. Joo, ja sitten hei, kello 15, me hypätään tuonne Dubliniin, Irlantiin, ja sieltä tulee Lisa Towner, joka on HubSpotilta, ja tulee puhumaan semmoisesta asiasta kuin mitä on inbound-myynti. Mitä on se myyntityö, kun liidejä tulee verkosta? Ja mitä sun pitää siihen suhtautua, ja miten sun pitää se organisaatio rakentaa palvelemaan tätä prosessia? Nyt on nimittäin niin, että HubSpot on semmoinen niin kuin nollasta markkinavaluaatio 2,4-2,5 miljardia pörssistä. Tämä homma on rakennettu 10 vuodessa. Ja rakennettu sen takia, että siellä on yksi semmoinen selkeä huomio. Ostaminen muuttui ja se pelikirja, jota pelattiin menneessä maailmassa, ei enää toiminut. Ja sitten HubSpot lähti muuttamaan sitä hommaa ja rakensi tämän prosessin. Ja kaikki, mitä tänäänkin puhutaan, niin nämä on kyllä ihan testattuja ja ihan toimivia juttuja. Okei, ja sitten päivän lopuksi 4:10 mä käyn läpi vielä meidän sosiaalisen median konsepti, hashtag Aaltonen, ja puhun semmoisesta asiasta kuin mitä itsensä likoon laittaminen sosiaalisessa mediassa merkitsee, mitä se tarkoittaa ja kuinka sä voit varautua siihen. Hirveän monella on tämmöinen, pitäisi ryhtyä, pitäisi alkaa, noin mun juurikin pitäisi tehdä. Ja siitä hommasta puhutaan sitten tänään. Yes. Okei, jos on kysyttävää, laita tuohon chat-paneeliin, laita mulle. Me ollaan kerätty ne teidän esittämät kysymykset kaikki tuonne yhteen isoon Google Docsiin, ja se on kaikki mennyt jokaiselle osallistujille. Ja siellä on päälle 500 erilaista kysymystä, ajatusta ja tämän tyyppisiä, ja niitä me sitten käydään tässä läpi. Okei. Meillä on 15 minuuttia aikaa ennen seuraavan setin aloittamista. Muutama semmoinen muistutus ja huomioasia on se, että seuraa Facebookissa Sales Communications, hashtag Digital Sales Day, mutta se on facebook.com/Sales Communications, niin sieltä kun seuraat, niin pääset seuraamaan liveä
Ja tämän voi tosiaan seurata tämän koko homman myös kännykältä, tabletilta, omalta koneelta, missä tahansa. Sä voit jopa tehdä semmoisen jutun, että sulla on kännykkä, sä oot livessä ja sä laitat korvanapit ja kuuntelet tätä tarinaa ja tätä tekstiä. Nämä myös tulee podcastiin, että nämä on rakennettu sillä tavalla. Okei, Twitter hashtag Digital Sales Day. Ja meillä on semmoinen rakenne tässä hommassa, että me tehdään 30 minuuttia jokaisen osallistujien kanssa. Sitten me ollaan varattu 30 minuuttia niin kuin kysymyksiä, Q&A, että me saataisiin semmoista interaktiota tähän hommaan mahdollisimman paljon. Meillä on noita ja valmiit kysymykset, mutta sitten saa esittää mahdollisimman paljon erilaisia kysymyksiä. Ruba kommentoi tällä hetkellä Facebook-livessä, että myyjää voi vivuttaa myyntiprosessin keskivaiheessa, ja se on just näin. Ja jos ajatellaan, että meillä on alkuvaihe, keskivaiheesta, meillä on se loppuvaihe, ja meillä on vielä se neljäs vaihe, kun me tehdään niistä meidän nykyisistä asiakkaista, tämmöisiä puolesta puhujia, niin sekin on oma hommansa. Ruba puhuu tuosta hommasta hienosti sitten. Joo. Sitten tämmöinen hyvän tekeväisyysaspekti. Mä lähdin eilen mukaan tämmöiseen asiaan kuin hashtag älä kerro Martille. Meidän presidentti, entinen presidentti, joka sai Nobel-palkinnon, Martti Ahtisaari, täyttää 80 vuotta kesäkuussa, ja kesäkuuhun asti on semmoinen kampanja kuin alakerronmartille.fi. Mä haastan sut ja sun kollegat, ystävät ja kaverit lahjoittamaan rauhan työhön ihan valitsemasi summa. Mä oon itse päättänyt tehdä semmoisen jutun, että mä haastan mun kavereita, tuttuja, yhteistyökumppaneita, kilpailijoita, varokaa, teillä on rahaa, mä tiedän sen. Te olette täällä nytkin, mä tiedän sen. Niin tulee henkilökohtainen viesti, että haastan teidät rauhan työhön. Joo, semmoinen hyvän tekeväisyysaspekti tässä näin. Se on muuten äärimmäisen tärkeää työtä, mitä toi CMI tekee. Hei, tämmöinen juttu. Mä lupasin puhua tällaisesta asiasta, kun miksi myyntiä ja markkinointia pitää tarkastella kokonaisuuteen, faktoja ja todellisuudesta. Mulla on tässä neljä osaa. Ensimmäinen asia on se, että mitä on inbound markkinointi. Lyhyt oppimäärä on se, että hanki huomiota. Sun pitäisi saada huomiota niin, että sä saisit porukan siihen ympäristöön, jossa sä olet verkossa. Ja tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että kaikki mittarit kaikissa ikäluokissa näyttää siltä, että verkon käyttö kasvaa. Hakukoneissa vietetty aika tosi laskee, mutta hakumäärät nousee. Tämä on kans fakta. Muuten lähdeaineisto. Katso Googlesta. Googleen, kun sä kirjoittelet hakusanoja, niin sieltä sä rupeat saamaan tätä trendiä. Niin minäkin olen tehnyt, ja niin teet muuten sinäkin vastaisuudessa, jos et vielä jo tee. Mä uskon, että sä teet sitä. Eli perusajatus on se, että hankitaan huomiota, ja sitten kun me saadaan se huomio, niin tuodaan se meidän verkkoympäristöön, ja rakennetaan se verkkoympäristö sillä tavalla, että se on mahdollista generoida liidejä. Sillä tavalla, että me annetaan jotain hyvää, ja me saadaan siitä vastapalkinnoksi yrityksenä ihmisten yhteystietoja. Ja tässä on nyt sellainen juttu, että ihmiset antavat yhteystietonsa, he antavat osan itsestään, siis identiteetin, nimen, puhelinnumeron, tittelin, sähköpostiosoitteen ja kertovat sulle asioita, vaan jos yksi asia toteutuu. Se sun sisältö merkitsee heille jotakin. Ei muuten. Ja tämä on se oleellinen pointti. Siihen pitää panostaa, siihen hyvään sisältöön, siihen laadukkaaseen sisältöön. Mä oon tosi iloinen meidän 833 ilmoittautuneesta. Me ollaan pystytty ainakin alkuvaiheessa merkitsemään jotakin, jotta ihmiset on tullut. 40% sosiaalisesta mediasta. Kiitos siitä. No sitten se seuraava vaihe tässä koko hommassa on se, että kun sä saat niitä liidejä, niin sun pitää tehdä diilejä. Ja tämä homma toimii niin kuin erittäin hyvin. Tosin se ongelma on se, että nyt kun me katsotaan noin 50 yritystä, nähdään niiden dashboardit B2B-puolella, osapuolella ja B2C-puolella, niin tämä trendi on niin kuin aika selvä. Kun me saadaan se sisällöntuotanto ylös, me saadaan liidejä noin 2-4% siitä kokonaishuomiosta, siitä kysynnästä, niistä visiteistä. Mutta se, missä tämä homma sakkaa, niin kuin isossa kuvassa, on se, että me ei pystytä samalla prosenttimäärällä ja samalla konversiomäärällä tekemään kauppoja. Ja siihen on monta syytä. Sulla on kolmenlaista haastetta. Ensinnäkin kukaan ei huomaa sua, sua ei tunnetta, tunnettuushaaste.
trafiikkihaaste. No sitten kun sä saat sen, niin sulla ei ole liidejä. Eiks niin? Sun pitää saada se verkkoympäristö sellaiseksi. Ja sun pitää investoida nyt siihen teknologiaan, että jos sä nyt koetat siellä olla investoimatta, niin huonosti käy. Sä et saa huomiota kiinni. Ja se huomio nimittäin kasautuu tietokantaan. Ja sit tietokanta vahvistuu koko ajan. Ja ne, kenellä on vahva tietokanta, tekee älykkäitä päätöksiä, jotka perustuu dataan, faktaan, ei mututuntumaan ja ihmisten käyttäytymiseen. No niin. Ja sitten se seuraava juttu on se, että saadaan näitä diilejä niistä ja tämä on niinku se tämän päivän niinku koko homma. Se mitä sä voit tehdä oikeasti just nyt on se, että sä istut alas myynnin ja markkinoinnin kanssa ihan oikeasti ja teet siitä yhden yksittäisen kaupallisen osaston jollakin tietyllä tavalla. Ja alat toimimaan sillä tavalla, että ensinnäkin määrittelet sun yrityksen kannalta niin kuin de facto oikeasti, että mitkä on sun potentiaalisia asiakkaita. Niistä käytetään semmoista termiä kuin MQL-lead. Ja sitten on sitten hirveän mustavalkoinen. Mä tiedän, että toi Lauri puhui tänään siitä asiasta, että kuinka paljon pitää karsia pois. Ja pieni maa, pienet markkinat, generalistien valtakunta, kaikkea kaikille, mutta oikeasti kyllä se vaan niin menee, että jos me otetaan joku asiakasryhmä ja aletaan palvelemaan juuri sitä ryhmää, niin me aletaan voittaa asioita. Eli ei niin, että koitetaan myydä kaikille kaikkea, ei määritellä niitä, annetaan se myynnin ikään kuin kvalifioida ja katsoa, että löytyisikö meille sieltä asiakkaita. Me määritellään selkeästi, että ketkä on meille potentiaalisia asiakkaita. Liikevaihto, kate, kannattavuus, toimiala, tämän tyyppiset perinteiset asiat on erittäin hyviä. Ja ne yleensä löytyy sieltä, kun sä käyt katsomasta nykyistä asiakaskantaa ja katsot, että kenen kanssa sulla on kiva tehdä töitä, kenen kanssa homma toimii, ketkä tuottaa parhaan katteen, ja alat analysoimaan sit sitä, että mitkä olisi ne määrittelyt tässä hommassa, että me saataisiin se liidimäärittely. Tämä on siksi tärkeää, että jos ei meillä ole kohderyhmä selvillä, niin tästä hommasta ei oikein tule yhtään mitään. Hirveän moni painii sellaisen asian kanssa, kun sanoo, että joo, ei tästä inbound-markkinoinnista ole mitään hyötyä, koska liidit on huonoja. No sitten kun kysytään, että no, millaisia niiden pitäisi olla, niin vastausta ei tule. On parempi sanoa, että niiden pitäisi olla yli 100 miljoonaa vaihtavia yrityksiä. Tai niiden pitäisi olla 10% kasvussa. Tai niiden pitäisi olla katteellisesti tiettyjä. Tai niiden pitäisi olla jotakin. Se on sun toimialasta kiinni, missä sä teet töitä, millaisia ne yritykset on. Kato, kun niitä voi toimittaa ja niitä voi tuottaa. Ja tähän hommaan liittyy sellainenkin asia, että jokainen päätös tänä päivänä vaatii kollektiivisen hyväksynnän siellä organisaatiossa. Kukaan ei tee päätöksiä yksin, jolloin sun pitää palvella vielä sitä koko päätösprosessia jokaista ihmistä omalla sisällöllään. Näin. Tämä ei ole helppo homma. Tämä on todella sisältö vaatii niin kuin työtä. Tämä on työvaltaista hommaa. Mitä enemmän pannaan automatiikkaa, sen enemmän syntyy uusia työvaiheita ja työ vaatii aina tekijänsä ja se tekijä pitää jostain resurssoida. Ja ainoa tapa, miten sä voit resurssoida sitä tekemistä, on A, lisätä kustannuksia tai B, muuttaa sun nykyisiä prosesseja. Ja kun sä muutat niitä prosesseja, niin siitä Ilona puhuu tänään, että mitä se sitten tarkoittaa. No sitten yksi asia, mitä sä voit tehdä juuri nyt, sä voit mennä miettimään semmoisella niin kuin reverse engineering tyyppisesti, että okei, meillä on nämä diilit, meillä on nämä kaupat, mitä me ollaan saatu. Kuinka monta tarjousta me ollaan tehty, jotta me ollaan saatu nämä kaupat? Sitten se seuraava asia on se, että kuinka monta kontaktia meillä on ollut, vaikka henkilökohtaisesti, vaikka tapaamista. Tai puhelinkeskustelu, tai mitä ikinä tahansakaan, eikö niin? Ja sitten se, että kuinka monta konversiota me ollaan saatu verkosta, ja kuinka paljon meillä on ollut trafiikkia. Ja sitten sä purat sen trafiikin erilaisiin kanaviin, että mistä se trafiikki on tullut, mitä kanavia sulla on käytössä, sosiaalinen media, Google, sähköposti, henkilökohtainen kontaktointi, mitä ikinä sulla onkaan. Ja sen jälkeen sä luot sieltä sitten sen mallin mittarit siihen hommaan. Hei, jos on kysyttävää, laita tuohon chattiin. No sitten se, mitä sä voit tehdä nyt heti, sä voit alkaa poistamaan sitä kuilua myynnin ja markkinoinnin välillä. Jos siellä on kuilu, niin sä tiedät sen, niin puhumallahan näistä asioista selviää. Ei nämä yritykset ole mitään muuta kuin ihmisten ryhmiä heimoja, ryhmiä ihmisiä.
ja ihmisten kanssa asiat selviää yleensä puhumalla. Eli yhteisiä palvereita. Mä olin yhdessä keississä, kun myynti heitettiin ulos workshopista. Ja se oli kyllä aika hassua, koska me jouduttiin palaamaan myöhemmin niihin asioihin. Kun ne myynnit tuntee ne asiakkaat, niin meidän markkinoihin pitää ottaa se myyntikuvio mukaan sinne kanssa. Näin. Yhteiset palverit, siis jatkuvat yhteiset palverit. Ei mitenkään kerran kvartterista tai kerran kuusi jutellaan vähän myynnin kanssa, vaan aidot yhteiset palverit. Kato, kun teidän pitää niin kuin tietää se, että kuinka monta liidiä sieltä markkinoinnista pitää tulla. Se on markkinoinnin perustehtävä. Luoda kysyntää myynnille ja sitä kysyntää mitataan. Kysynnän määrällä, kuinka monta kappaletta sitä kysyntää on tullut. Tämä on hirveän yksinkertaisesti miesten ja naisten yksinkertainen peli. Tarvitsee mitata vaan niin kuin kappaleilla. Sellaisia asioita, mitä sun täytyy tietää, paitsi että mistä kanavista ne tulee, on se, että et paljon sun asiakashankintakustannus on. Mä voin kertoa paljon meidän asiakashankintakustannus tähän webinaariin on, jos tätä käytetään nyt yhtenä esimerkkinä, tai tähän Digital Sales Day-päivään, niin se oli 19€ per konversio, ja kanava oli Facebook. Joo, eli se oli semmoinen, että nyt me tiedetään se, että Facebookista tulee yksi konversio 19€, kun puhutaan myynnistä ja tämän tyyppisistä asioista. Sitten kun sitä hommaa viedään eteenpäin, tiedetään, että paljon meillä on cost per offeri, eikö niin? Sitten me tiedetään, että paljon meillä on cost per deal, kun me puretaan se siitä sitten eteenpäin. Ja tämä kaikki näkyy ilman laskentaa suoraan dashboardilla, kun meillä on teknologia. Okei, hyvä. Ja sitten semmoinen asia näissä myynnin ja markkinoinnin yhteistyöjutuissa. Tämä homma ei toimi ilman yhteistyötä. Se on ihan turha ajatella, että tämä lähtisi jotenkin toimimaan. On se, että nosta kissa pöydälle ja puhu totta. Vaikka se totuus vähän sattuisikin, koska sen totuuden kautta sä voit muuttaa asioita. Jos sä yrität piilotella totuuksia, niin jossain siellä prosessissa on jonkunnäköinen bugi ja ongelma. Mutta hei, kohta me päästetään Dan Tyer irti, eli tämä webinaari loppuu tähän, ja sulla on 3 minuuttia aikaa hypätä seuraavaan. Meillä tulee myöhemmin vähän isompia taukoja. Pahoittelen siitä, että tässä on nyt semmoinen isompi, tämmöinen nopea hyppy. Se johtuu siitä, että Dan Tyer on tällä hetkellä Dublinissa. Hän on lentänyt USAsta. Ja Dublinissa kello on tällä hetkellä 6.30. Ja hänellä alkaa sitten 8:00 oma sessio. Ja hän tulee vetämään tämän smarketingin tässä välissä. Ajatelkaa, kaveri on 60. Se on muuten, Dan on HubSpotin 5. työntekijä. Erittäin ansioitunut myynnin alalla. Kunnioitetaan sitä osaamista. Hashtag Digital Sales Day Twitterissä. Nähdään. Kiva, kun sä oot mukana. Respect maximum. Moi.